Tämän päivän ja ajan missikisossahan tärkeää on ilmaista katsojille mahdollisimman paljon naisesta kokonaisuutena. Eli että onko hyvät Niin. Onko hyvä tiskijukka-ainesta esimerkiksi. Ja missiehdokkaathan nehän kääntyilee lavalla katsojien silmien edessä siksi, että voisi esitellä parhaalla mahdollisella tavalla kursailematonta luonnetta. Etenkin monet mieskatsojat ja Jukka haluavat nähdä missiehdokkaasta mahdollisimman paljon paljastavia näitä luonteen piirteitä. No onpas se nyt aika änkyt. No vähän, kyllä tää tästä varmaan. Missikisoissa siellähän vertaillaan hyvinkin paljon missien takavuosien saavutuksia. Ja ollaan tosi kiinnostuneita missien perhesuhteista. Ja tärkeäähän on myös tietää missien kaikki nämä strategiset mieltymykset. Koska näin saadaan selville, että onko missi käynyt luomu- vai konitohtorilla. Nimittäin silikonitohtorilla. Vitsi, loppukevennys. No niin. No, elikkä päästäisikö asiaan vihdoin? Okei, nyt on aika, hyvät ystävät, tuoda missikisoihin asukokonaisuus, joka paljastaa misseistä kaiken olennaisen.